Anteeksi, voiko sä vähän auttaa? Anteeksi, voiko sä auttaa? Kyllä voin ottaa. Joo, mä löydän mun kavereita. Mikä sun nimi on? Ville. Ville. Jenna. Mukava tavata. Sä oot saanut jo hyvän rusketuksen. Joo, mä olin tuossa reikissä. Onks sulla yhtään aurinkorasvaa? Ei oikeesti, mä oon mukana. Ei oo mitään. Okei. Oisit sä voinut laittaa mulle vähän aurinkorasvaa? No ei se oikein nyt voi laittaa. Anna olla. Mä kysyin häneltä, että voisiko hän laittaa. No onko sun mun mies nyt täällä? No mut niin, älä se voi olla munkin mies täällä. Ihan tää viileitä ihanasti. Selkälama. Oi kato, sulla on ihan punainen selkä. Älä koske jo, Anna. Älä koske. Niin mä voin laittaa itselleni. No niin, älä koske. Et sä jo ymmärrä, me siitä. Ei tarvitse puhua normaalisesti. Sä voit kyllä lähteä, jos sua häiritsee. Kyllä me tässä Vilen kanssa voidaan olla. Se meni vähän huonosti. Mä levitän sitä vähän. Et sä ymmärrä, älä koske. Sulla on aika kireät uikkarit. Nyt ei oo pidä turvasti ihan oikeesti. Älä kun häiritse mun. Älä Toi on aika rumaa puhetta. Älä juttele, mä en jaksa kuulla. Kyllä Ville saa puhua mulle, jos se haluaa. Musta olisi mukava tutustua Vileen vähän paremminkin. Joo, se voi panea sua noissa rupeissa jossain. Käännääkö sun kämppää? En mä oo sellainen. No kyllä sä vähän näytät. Oisit sä Ville voinut vähän laittaa mulle aurinkorasvaa? En voi. Ihan oikeesti. Lähde vetää ihan oikeesti, ennen kuin mä en oo Paremmin lähtis muuten. Oikein se käy sun kimppuun. Lähde nyt oikeesti, ennen kuin ei liian myöhäistä. Nythän on hyvä keskipäivä. Tässä on Sä oot ihan sairas, ymmärrät sä? Sä oot ihan sairas ämmä. kyllä yleensä tommoset miehet tykkää. Hei oikeesti, nyt siitä. Ylös siitä, ymmärrät sä? Tai mä hakkaan sut oikeesti, lähde vetää. No ämmä. Lähde siitä. Oikeesti mä nyt sanon toisen kerran. Kato, ei nuorille yleensä mene täältä. Et sä ymmärrä, että me ei kaipata sun seuraa. Lähde No ei kuule kohta kaipaa. ämmää.